Se on morjens taas kaikille ja joo, elikkä nyt ollaan semmosessa kohteessa, missä on aiemminkin käynyt ja täältä on sitten tosi iso todennäköisyys löytää rautakautta tältä pellolta, että kello on tosiaan nyt tätä hetkeä niin 8 aamulla ja tarkoitus olisi olla taustalla näkyvällä pellolla koko päivä, että tavoite olisi löytää vähintään yksi rautakautinen esinelöytö. Mutta ei kai siinä, me hörpäämme tässä kaffee kulkaa eka ja lähdetään sitten tönkimään. Ei mitään, palataan pellolle. Jes. Tulin tosiaan näille samoille paikoille, missä on aiempina vuosina käynyt. Tosta tuli aika komea. Katsotaan. Se tuli tohon pakkuun. Tuolla. Tuolla. Hei. Taitaa näkyykin tossa. Oi. Mikä. Noni. Jes. Taidettiin kuulkaa heti päästä tonne rautakaudelle. Saatais sitä vähän puhdistettua. Joo, kyllä tää saattaa olla. On tämä. Mitä luultavimmin joo. Ai saakeli, on tää sen verran koristeellinen. Jostakin pätkä. Olisiko sitäkin soljesta taikka muusta vastaavasta. Ai että. Tää on sitten hienoa. Jatketaan. Tuossa on tuli jännä ääni. Se antaa tommosta tietystä suunnista, kun mä tässä pyörein ja rauta pörisee ja kirkuu välillä. Katsotaan. Tää voi olla jotain hyvääkin. No nyt se kuuluu varmaan sinnekin. Pörisee ja kiljuu. Katsotaan nyt. Mikä? Tuo vai? Ei. No. Tässä. Ei ku... Oi vitsi! Ei kai tää vaan oo. Älä viitti. Onko tää kuulkaa rautakautinen punnus? Älä viitti. Nyt vahvasti näyttää siltä. Morjes. On se. Joo. Kyllä. Ja hiukan näkyy jotenkin merkintöä. Täältä on, niin kuin näette, niin pyöreä muuten, mut päät tasaiset. Onpa iso punnus. Täältä on vähän tää sisusta päässyt pursuun, mutta muuten ihan... Ai saakeli! Muuten ihan hienos kunnossa. Jes. Jatketaan. Jes, elikkä siitä äskeisestä rautakautisesta punnuksesta, niin sen löytöpaikasta kävelin. Tässä on nyt varmaan parikymmentä metriä kävelty, niin tossa vähän samanlainen. Välillä päräyttää tommosta terävää ja sit tulee taas raudanpörinää. Voiko olla niin hyvä tuuri? Mihin se nyt meni? Tuolla se on. Että löytyisi toinen semmonen. Ei kyllä tämä on. Joo, ei tässä ole kyllä punnusta, on jotakin muuta. Mikä? Pieni ainakin on. Hetkinen. Onko se tossa? Kokeillaan se. Noniin.
Mikäs tämä sitten, onko tää nappi vai? Jotenkin reunaa siellä näkyy. Ei! Älä viitti! Ai saakeli, hopearahaa! Kattokaa! Jes! 25 penniä. Ai vitsi! Mä olin ihan varma, että nappi. Ai että. 1865, 25 penniä. Kyllä. Ai saakeli. Tämähän menee hienosti. No niin. Tuolla. Siitä näette hyvin. Ai. Hienoa. Jatketaan. Joo, kuulkaas, tosta nousi. Oli pakko ottaa nyt videolla. Kattokaas minkälainen. Missä sen näkyykö se siihen näkyy? Tämmönen, oisko tää nyt sit nappi? Siinä on reikä keskellä. Tää on ihan niinku kivi. Ja sitten tää antaa kyllä signaalia. En tiedä, tästä saa kyllä heittää kommenttia mikä mahdollisesti on. Ei oo tämmöstä tullut ennen vastaan. Mutta nätti löytö. Jatkuu. Jees, käppäilin tässä autolle päin ja ajattelin, että lopetellaan tältä päivältä. Niin tosta tuli aika hyvä. Katsotaan. No. Tossa. Noniin. Hei. Älä vaan sano. Juu. Hopeakolikan puolikas. Just ennen autoa. Ai saakeli. Harmi vaan kun on just puolikas. 25 penniä hopeata. Jälleen. Ai että. No. Ei mitään. Pitää jäädä pyöriin ihan vähäksi aikaa tähän. Jos kävis niin hyvä tuuri, että löytyisi vaikka tälle kaveri, mutta tuskin. Jatketaan. Joo, tosiaan äsken löytyi se puolikas tuosta. Nyt on vähän jännä paikat. Tossa. Missä se oli? Aivan samanlainen signaali. Ei. Oh. Katsotaan nyt pinpointterilla, kun tuntuu olevan kas pieni. Tuolla jossain vai? Joo. Tässä. Katsotaan. Ei voi olla mahdollista. Löysinkö mä sen puolikkaan? Kuulkaa, tämäkin on hopeakolikon pala. Ei voi olla. Ei oo sitten ikinä käynyt tällä. Joo. Morjes. Kyllä, kattokaa nyt. Pitääkin kuulkaas katsoa nyt tässä videolla oikein. Mulla on täällä rasiassa se toinen puolikas. Voiko olla näin hyvä tuuri? Katsotaas. No. Kummipäin nää nyt liitetään. Kyllä kuulkaa. Se ei voi olla mahdollista. Se on se kaveri. Kattokaa. Eli nyt saatiin kokonainen
hopearaha, kun kaveri löytyi sille, eli 25 penniä 1872. Uskomatonta. En ole ikinä tosiaan löytänyt. On ennenkin löytynyt puolikkaita hopearahaa, mutta ei ikinä sillä sitä toista puolikasta. Kattokaa kuinka lähellä. Tosta toinen ja tosta toinen. No, näihin kuviin on hyvä lopettaa tää reissu. Täällä ollaan nyt jo 8 tuntia oltu. Ei mitään, hei, muistakaa tilata kanava tosta alhaalta ja ette missaa näitä videoita jatkoskaan. Se on moro!